Äärensvärdin polku on reilu 2 kilometrin pituinen kävelyreitti Loviisan keskustassa. Reitillä pääsee tutustumaan kaupungin historiaan ja maalinnoituksen rakentamisen eri vaiheisiin. Reitin varrelle on pystytetty lukuisia opastauluja kertomaan linnoituksen merkityksestä ja monimuotoisesta luonnosta. Ensimmäisenä matkailijat pääsevät tutustumaan näyttävään Ungernin linnoitukseen, jonka rakentaminen alkoi vuonna 1748 sotamarsalkka Augustin Äärensvärdin toimesta. Loviisan maalinnoituksen tarkoituksena oli katkaista tie vihollisen lähestyessä. Tänä päivänä matkailijat voivat kokea linnoituksen tunnelmaa tutkimalla bastionien sisäpihalle avautuvia kasematteja, joiden ampuma-aukot suuntautuivat torjumaan ulkopuolelta tulevia hyökkäyksiä. Reitti jatkuu linnoituksen vieressä sijaitsevalle modernille viheralueelle Garnisonin linnakepuistoon, joka edustaa puutarhataiteessa tunnettua aihetta maisemapuistossa olevasta rauniosta. Matkailijat pääsevät tutustumaan alueen monimuotoiseen luontoon ja nauttimaan kauniista luontomaisemista Loviisan jokea seuraten. Seuraavaksi saavutaan kävelyreitin satumaiselle lehtometsäosuudelle, jossa voi tutustua kasveihin sekä luonnon marjoihin ja kuulla lintujen tai heinäsirkkojen kauniita konserttoja vuodenajan mukaan. Metsäosuuden reitti on osittain polkumaista ja sen voi halutessaan kiertää vaihtoehtoista reittiä pitkin. Metsäreitin varrella voi pysähtyä Kuninkaanlammen rannalla ja nähdä tunnetun hirsitalo Kuninkaanlammen, jonka vaiheilla kuningas Kustaa III vietti aikaa vieraillessaan Loviisassa syksyllä 1789. Reitti jatkuu Loviisan linnoituksen ulkokehää seuraten bastion Ruusenille, joka on tänä päivänä enemmän luonnonvarainen. Puut sekä pensaat ympäröivät kivimuuria ja osa Ruusenin muureista on katettu. Aikanaan tavoitteena oli rakentaa 6 bastionin keskuslinnoitus, jonka puolustamiseksi tarvittaisi 2000 miestä. Linnoitus ei kuitenkaan koskaan valmistunut, sillä rakennustyöt keskeytettiin. Pienen poikkeaman päässä reitistä sijaitsee Loviisan linnoittamisen aikaan rakennettu komendantin talo, joka toimii nykyään Loviisan kaupungin museona. Talon ulkopuolella on mielenkiintoinen komendantin puutarha, jossa kasvaa vanhoja hyöty- ja koristekasveja 1700- ja 1800-luvun hengessä. Tervetuloa Äärensvärdin polulle tutustumaan Loviisan linnoituksen kiehtovaan historiaan.